Tsekki vastaan hyökkäyksen Novotny. Numero 29 Jiří Novotny, joka hänkin on 4 kautta pelannut Pohjois-Amerikassa. Nakutti pelaamillaan kausilla 51 tehopinnaa, mutta tässä ottelussa vielä Novotny on ollut melkoisen pimenossa. Pelaa KHL:ssä, hän pelaa kasakstanilaisjoukkueen Baris Astanassa. Liikuu Granlund maalille, loistava syöttö Pesoselle, oi, mikä maali! Nythän tämä alkaa näyttää jo oikein kunnon meiningiltä, nimittäin siinä tulee taas maaginen syöttö. Granlund liukuu maalille ja Pesonen löytyy täysin vapaasta paikasta. Ja kun 12.21 on erää jäljellä, Suomi menee ottelussa 3-0 johtoon ja nyt se merkitään kyllä Janne Pesoselle. Oli todella makoisa maali ja katsokaa miten se taas järjestetään. Niskala avaa laitaan ja sieltä tullaan sisään. Granlund leikkaa keskelle ja Pesonen tulee taustalta ja nostaa kiekon pömpeliin. 3-0. Siinä vielä kerran sama tilanne. Ai, tätä on herkku katsella. Ja kyllä Suomen ykkösporukka on ollut nyt hurjassa vireessä. Siihen merkitään Immoselle ja siihen merkitään Niskalalle tehopisteet ja Immonen on varsinaisissa liekeissä myöskin tässä ottelussa Pesosen kanssa. Ja nyt tämä ykkösporukka, jos puhutaan siitä, että minkä takia porukka pidetään kasassa, sama porukka mikä MM-kisoissa oli, niin johan tässä ensimmäisen pelin jälkeen osassa tiedotusvälineitä oli jo itkua ja parkua siitä, kun homma ei oikein toimii ja kuinka Granlund on floppi ja kaikkea muuta siltä väliltä. Ja nyt tämä porukka on sitten vastannut huutoon ja haasteeseen, jämättänyt 3 maalia Tsekin verkkoon. Peli on 3-0 ja kun Hovinen torjuu, niin siinä on tämä homma, mutta siitä tulee myöskin tämän ottelun ensimmäinen rangaistus. Vielä kerran saatte nautiskella tästä. Loistava avaus sinne Niskalalta ja katsokaa Immosen syöttää. Koko Tsekki-porukka liukuu sinne maalille, koska sinne on menossa Granlund ja takaa tulee Janne Pesonen ja rystypuolelta pommittaa maalin kattoon numeroiksi 3-0.